Kyllä vaan, tässä Miika ja Mikkelin jukurit. Nyt on kausi avattu voitokkaasti. Tänään voitettiin KalPa 3-4. Että rangaistuslaukauksesta Mika Partanen teki meille loppuniitin, että se oli sit siinä. Että meidän kannattajia oli mukavasti, että nyt sitten huomenna taas 3 pistettä Mikkeliin. Eli huomenna sitten tavataan fanit ja onnea vielä jukureille siitä tämänpäiväisestä voitosta ja näin, niin ei muuta kuin kaikille hyvää yötä. Ja tsiki tsakit ja moi moi. Huomiseen. Hei hei.